No niin, meidän kuninkaallinen kulkuneuvomme, jota kerran eräs sanoi alakuloisen näköiseksi. Miten niin muuten alakuloisen näköinen? Hänhän on kuninkaallinen ajoneuvo, eikä mikään alakuloisen näköinen ajoneuvo. On saapunut nyt tänne paikkaan X ja meidän täytyy tehdä autoesittely, koska meillä on täällä ajoneuvoja. Jormakin on täällä. Jorman te tiedättekin, mutta meidän uusi perheenjäsen sen sijaan sitä te ette tiedäkään. On tämmönen ihanan keltainen ajoneuvo. Hän on vähän likainen, mutta se nyt ei anneta millään tavalla häiritä sitten tätä yleiskuvaa. Hän on tällainen kaunis keltainen ajoneuvo tässä. Joo, eli kyseessähän on Saab 90. Ja Saab 90 tekee se, että tuo etuosa, eli keulaosuus, on Saab 99. Ja tuo peräosuus tuolla noin on samanlainen kuin Saab 900. Eli tämä malli on niinku tämmöinen kahden mallin risteymä, jota oli markkinoilla vuosina 1984-1987. Ja tämä kyseinen ajoneuvo on valmistettu 1987. Tämä on siis viimeisiä tätä mallia olevia ajoneuvoja. Ja näitä ei ole ihan hirvittävän paljon käytännössä olemassa enää tässä vaiheessa, koska niitä on kuitenkin, kuten aina, niin varmaan päätynyt runsain mitoinin paaliin. Tämmönen tää on sisältä. Tässä ei ole kyllä alkuperäiset penkit, että tähän on vaihdettu 900 penkit muun muassa. Sitten tässä on muitakin asioita, mitkä eivät ole ihan alkuperäisiä. Näyttääpi tältä. Ja täällä on tämmönen. Koska tähän on moottori vaihdettu. Ja tämä on ikään kuin muutoskatsastettu turboksi. Niin senpä takia niin tämä ei siis ole vakio ajoneuvo. Ja tällä hetkellä tämä ei ole mikään ajoneuvo, koska tämän moottori on nyt rikki. Se on sillä edellisellä omistajalla mennyt särki. Ja hän on aloittanut kyllä tämän remontin jo, mutta se on nyt ikään kuin jäänyt sitten kesken. Ja hänelle tuli muita työmaita, niin hän sitten luopui tästä kyseisestä ajoneuvosta. Tämä kyseinen ajoneuvo ei edes ole ollut tämän värinen muun muassa. Eli tämä on ollut oikeasti vihreä. Tämä on malakiitin vihreä ollut sen alun perin. Ja huomaatte, että pakoputkikaan ei ihan vakio ole. Ylläri pylläri. Tällä on ajettu muun muassa. Tai siis tämä on ajateltu jonkinnäköiseen rataan jo ja tällä tavalla. Joku vaan oli siitä varastanut ton spoilerin, että jollekin oli kelvannut sitten. Mutta ei siinä. Se varmasti jonkin verran töitä vaatii, mutta ei ole mikään mahdoton prosessi saada tästä semmoista tieliikenteeseen soveltuvaa yksilöä, koska ei tässä ole mitään, kuten näette, niin siellä täällä on jotain pientä, mutta hyvin hyvin vähäisessä määrin. Eli ei mahdoton prosessi kuitenkaan sitten. Ja tässähän tuli tietysti kaikki moottorit ja systeemit ja varaosat ja kaikennäköistä muuta mielenkiintoista mukana. Ja
etumaskikaan ei ole se vakio, vaan toi on tämmönen USAn vientimallin maski. Eli sekin on tämmönen niin kuin vähän erikoisuus tässä kyseisessä yksilössä. Sitten siihen tuli vähän noita kaiken karvasia renkaita siinä samassa kaupassa mukana. Kaikki ei edes kuulu millään tavalla saappiin, eikä ainakaan tuohon kyseiseen yksilöön, mutta ei se mitään. Ainahan se on hyvä olla renkaita kuitenkin sitten. Tuossa on tommosetkin, mitkä nyt sitten on vähän leveähköt, voisi näin sanoa. Hyvä tehdä kauppaa. Ja varsinkin silloin on hyvä tehdä kauppaa, kun se kauppa tapahtuu halvalla. Eli nyt täälläkin pihassa on sitten 3 saapajoneuvoa tällä hetkellä. Jorma, joka on nyt sitten loppupeleissä kuitenkin Irman varaosa. Ja Irma siellä ja sitten tämä uusi keltainen kaveri. Häntä ei ole nimetty vielä miksikään, mutta katsotaan nyt, että ajan kanssa, että mikä hänestä sitten mahtaa tulla. Hän on niin kuin tavallaan 9 saapajoneuvo sitten, jos kaikki lasketaan ihan oikeasti. Mutta kyllähän noita malleja vielä puuttuu, että ei mitään vielä, että 99 muun muassa puuttuu, 9-tonninen puuttuu, sonetti puuttuu. Näistä kaikista mahdollisista on olemassa kuitenkin tämmöisiä erilaisia variaatioita. 92 puuttuu, sitten vanha 93. Sitten on niitä konsepteja, mitä kukaan ei voi saada ikinä milloinkaan mistään. Safari olisi kiva, mutta semmoista nyt ei voi. Sitä ei ole mahdollista saada. Se on tuommoinen Irman näköinen, mutta farmari. Se on niin kuin muutettu, toi kompi on muutettu farmariksi. Onko saapismi sitten sairautta, niin menee ja tiedä, mutta kun se on semmoinen juttu kumminkin, että nämäkin kaikki 3 täällä, itse asiassa meillä on kaikki muut, paitsi se uusin, niin on tehty Suomessa. Ne on siis ihan kotimaista alkuperää olevia yyksilöitä. Niin jokainen tämmöinen ajoneuvo kuitenkin on palanen historiaa ja sen takia se on tärkeää yrittää säilyttää niitä. Ja mitä taas tulee pakokaasupäästöihin, niin eipä tällainen auto, missä ei ole edes moottoria, se ei kauheasti saastuta. Tuollainen auto ei kauheasti saastuta, millä ajetaan ehkä tällä hetkellä 2 kertaa viikossa. Tuollainen auto ei saastuta ollenkaan, millä ei ajeta ollenkaan, mutta kun se on niin kuin siinä vaan ehkä siirretään paikasta A paikkaan B. Että jos vaikka onkin taloudessa 9 tai 10 autoa, 11 autoa, niin jos niistä kaikista 11 autosta oikeastaan vaan 2 tai 3 ajetaan ja periaatteessa 2 hyvin säännöllisesti, niin se ei ole mitään kauheata ilmaston saastuttamista. Se olisi ihan toinen asia, että jos ne kaikki olisi liikennekäytössä ja niillä jokaisella ajettaisi koko ajan. Mutta koska se liikennekäytössä pitäminen on aika kallista, niin ei yhtä ihmistä varten pidetä montaa ajoneuvoa liikennekäytössä yhtä aikaa. Ei siinä olisi mitään järkeä. Eihän se yksi ihminen pysty liikennöimään kuin tosiaan 1. Ei se pysty jakautumaan moneen samaan aikaan. Ja allekirjoittaneen on helpointa ollut ajaa joka tapauksessa Irmalla näin kesäkaudella, koska se nyt kuitenkin suurin piirtein luotettavin noista sillä tavalla on ja minkä tietää, että ei tarvii ihmetellä sitten mitään kummallista ja periaatteessa niin täällä on parempi siinä mielessä ajaa kesällä, että koska tämä ruosteeton yksilö,
niin ei viitsi tuolla sitten tuolla suolaisella tiellä niin kauheasti tota talvella ajella, ettei tule sitten sitä ruostetta. Niin täällä nimittäin tällä hetkellä ole juurikaan yhtään mitään missään. On laitettu viimeisetkin ruosteet kuntoon, paitsi noi oven sisäpuolet, niissä on vieläkin, mutta ei päälle päin. Paitsi toi bensatankin luukku, siinä nyt on. Se ei jostain syystä kestä, vaikka se tekisi kuinka. Siihen tulee uudelleen ja uudelleen, mutta ei anneta sen niin kauheasti häiritä sitä kuitenkaan loppupeleissä. Joo. Eipä siinä. Nyt on esitelty meidän uusi keltainen ystävä. En tiedä sitten loppupeleissä, että tuleeko hänestä sitten lopultakin vihreä ystävä, kun tota, hän sellainen on ollut, mutta voi olla, että ei tule, että pysytään tuossa keltaisessa. Toi keltainen on kumminkin enemmän semmoinen sporttisempi väri kuin joku vihreä. Enemmän tommonen ralliauton näköinen. Eihän hän mikään ralliauto ole, mutta kyllä tuolla moottorilla, mikä hänessä nyt sitten tulee olemaan taas jossain vaiheessa takaisin, niin kyllä noin pieni auto sitten sillä menee ihan kivasti ja näppärästi todennäköisesti eteenpäin. Mutta ei tosta mitään joka päivästä autoa tuu sitten kuitenkaan siinäkään vaiheessa. Eihän siinä olisi mitään järkeä, koska sitten hän saattaa ruostua käsi, jos ruvettaisiin talvella ajelemaan tuommoisella. Tässä on kumminkin kyse pelastamisesta eikä siitä, että ruvetaan rälläämään. Mutta tällaista tällä kertaa. Hän on niin kaunis. Minusta tässä on jotakin tosi kaunista tässä kyseisessä yksilössä. Ei toi värikään niinkään, mutta ehkä toi keulan malli se tekijä. Mutta jälleen kerran näihin saapumaisiin kuviin ja tunnelmiin.